kerralla suurin osa homoista ei mistään parisuhteesta piittaa, vaan haluaa nauttia vapaasti seksistä muiden homojen kanssa. Suurin osa homoista ei mitään parisuhteita haikaile, vaan himojensa vapaata kyynyttämistä. Se, mikä on varsinainen kysymys tässä siunausasiassa, se kysymys koko keskustelun ytimessä, se varsinainen kysymys tässä siunausasiassa. Mukaisia vai vastaisia? Mukaisia vai vastaisia?